Terve! Nyt olisi ensimmäinen melontareissu meikäläisellä. Ihan neitsyt matka. Nyt on alla tämmönen ilmatäytteinen Advanced Elements Expedition Elite, muistaakseni. Lähdetään tästä liikkeelle. Vähän rantoja seuraten. Mulla on kyllä kuivapuku päällä varmuuden varalta, jos sattuu tän kippaamaan. Johonkin saareen yöksi. Alun perin oli tarkoitus, että olisin 2 yötä, mutta se on luvannut ylihuomiseksi ukkosta. Näin parhaat ukkoja. Ei nyt ukkosella ainakaan lähdetä meloon. Kyllähän tuo ihan mukavalta tuntuu tuo melominen. Tekniikka varmaan on aika pahasti hakuusessa, mutta se ei mitään haittaa. Tässä sitä opetellaan. Tässä Majasaaren kohdalla on menossa. Tässä olisi tää Lehtisselän ylitys sitten. Ei oo iso selkä, mutta selkä kuitenkin. Siitä puikkostaa selän yli. Aukeeta joka puolella. Pikkuhiljaa. Lehtisselkä on nyt ylitetty. Se on tuolla selän takana. Tästä jatketaan. On kyllä mukava melo. Tossa viime kesänä tai syksynä, kun olin siellä Sudensaaressa Peikan kanssa pari yötä, niin kajakilla liikkui sinne nuori nainen ja mä sen kanssa juttelin tosta kajakkihommasta. Sanoin, että on ajatellut kajakkia, kun se on niin kevyt melo ja terhi on niin raskas souta, ja se nainen sitten sanoi, että kyllä se raskas on se kajakkikin. Niin kyllä mä kuitenkin sanoin, että tää painaa 20 kiloa tää kajakki ja tää on näin virtaviivainen, niin kyllä tää ihan eri tahtiin liikkuu kuin terhi. Tässä on nyt 4 kilometriä tultu alle tuntiin, niin kyllä terhillä olisi tekeminen sivuttaessa vastatuulessa. Sehän tässä vähän jännittää, kun tää melominenhan eihän tässä mitään ja kajakki kyllä pysyy pystyssä, kun pitää vaan aina pää ylöspäin. Tää voi heilutella tällä lailla. Mutta tuo rantaan nouseminenhan se kaikista pahin ja vaikea. Katsotaan mitä siitä tulee. Jospa myös siitä selvittäisi. Siinähän se on Kaakkosaari. Nyt pitäisi tosiaan löytää se rantautumispaikka. En mä muista, että pääreuna tässä on matala, mutta näyttäisi olevan aika kivinen. Otetaanpas tuo ison kiven takaa, että olisiko siinä mesti. Semmonen pitkä kallio, kun olisin, siitähän olisi hyvä nousta. Katsotaan nyt. Perillä. Siinä on kajakki. Vähän housut kastu, mutta ei haittaa mitään, kun mulla on tuo kuivapuku. Tässä kelissä kyllä kuivaa. Joo, minäpäs vähän kiskasen kajakin tuohon hyvään paikkaan ja pistän vähän puuhun kiinni, jos kovin tuulee. Kattelen sitten leiripaikkaa tuosta ja sitten vois vaikka vähän tutkia tää saarta, minkä näköinen saari on. Jes, tehdäänpäs niin. Noniin, leiri on pystyssä. Tuuli on kova. En tiedä kuuluuko tästä kamerasta mitään. Mennään tänne teltan taakse vähän tuulensuojaan. Joo, tuuli on tosiaan kova. Mutta keli on lämmin ja mukava. Teltta on tässä pystyssä ja makuupussit ja makuualustat on viritetty. Käydään vähän tutkimassa tätä saarta, että minkä näköistä
mestaa täällä on. No niin, lähdetään vähän tutkimaan tätä saarta. Tää on kyllä mulle tuttu saari. Vaimonikin löysin täältä saaresta joskus. Kauanko siitä nyt on? 16 vuotta tai jotain. Niin on ollut täällä monesti. Käypäs vähän tutkimassa. Tää on hieno tämmönen männikköinen kalliota, paljasta kalliota on paljon tossa. Hyvä rötkötellä illalla. Joo, siinä on hieno kallio tuossa. Ristiselkä avautuu tuolla sitten kaukana. Sinertää ja sen verran pitkä matka tuonne. Mutta ei, nyt on kyllä sitä ruokaa laitettava. Nälkä rupeaa olemaan niin kova, että on pakko. Tulin tänne vähemmän tuuliseen kohtaan. Tuolla tuulee niin kauheasti. Laitetaan vähän makkaraa tulille. Nyt on kolaakin. Pannaan ihan 3 makkaraa. Nälkä on kyllä kova. Kyllä tekee hyvää. On tosiaan rauhallista nytten Päijänteellä. Nyt on torstai, mä otin huomisen pekkaspäivä. Ei hirveästi ole vesiliikenne. Noniin, nyt minä kokeilen, josko uskaltais uida. Pienet ruokaperäiset tossa otin. Kuuma on, vois käydä pulahtaa. Kokeillaan. Hyi, olipas se kylmää. Lapset on käynyt jo monta kertaa uimassa, en tiedä miten ne ei tunne tuota kylmää, mutta kyllä itellä. Olisiko tuo jotain 16 asteista ehkä? Kyllä se uimassa on käytävä, lapset nauraa yksi. Hyi saasta kun kylmää. Noniin, nyt on uimassa käyty. Ajattelin, että lapset nauraa kun ei uskalla mukaan uimaan mennä. Joo. Virkistävä. Uimassa on käyty. Iltapalaa on syöty. Tulin tänne varjosempaan paikkaan. Mulla on tämmöstä Three Monkeys valkoviiniä. Ajattelin, että maistetaanpas vähän sitä. Huomenna on tosiaan pekkaspäivä. Ei tarvitse töistäkään väliä. Ei mitään, minä jään tähän iltaa viettämään ja viiniä naukkailemaan. Jatketaan huomenna harjoituksia. No niin, yö on nukuttu. Hyvin tuli nukuttua. Laitetaan aamupalaa. Ja kahvi. Tuossa menin telttaa illalla tai yöllä ja
Sitten nuo lokit rupes tuossa pitämään meteliä. Mä että mikähän siellä oli. Sitten rupes kuulua semmosia kauheita molskutuksia. Mähän nousin teltasta. Tuossa oli Kanadan hanhia. Montako niitä nyt oli? Olisiko niitä 5 ollut? Siinä lokit niitä hätyy. Ei tuota Kanada, no onhan sitä täällä päin, mutta harvemmin itse on tullut nähdä. Oli mukava. Ne siinä kaakatti jonkin aikaa. Mihinkä lien mennyt? Mut semmosia yövieraita oli. Noniin, nyt olisi aika lähteä. Kuivapuku on päällä, hanskat kädessä, tuuli on hirveä, puhaltaa puuskia tuolta ristiselän suusta. Ei se mitään. Tässä on tämmönen kallio matala kohta, niin mä uitan sen siihen ja koitan sitten vähän niinku peräillä hypätä tonne kajakkiin. Katsotaan miten tässä käy. Kyllähän sitä kyytiin päästiin. Ollaanko me vähän oltiin mailla. Noniin. Nyt ei muuta kuin lähdetään meloon. Heipsistä vaan Kaakkosaari. Joo. Kohta on tultu yli tästä. Eli Säynät-Saloon tuossa. Pääsee vähän tuulelta suojaa. Aika kovasti puhaltaa. Keikuttaa kajakki. Toivottavasti ei ihan hirveä vastatuuli. Se on just vastaisen suuntaan puhaltaa, kun tuonne Turmeen kohti lähtee menemään. Täytyy toivoa, että se suojaisi vähän maa siinä. Katsotaan. Ja myö perille päässä hätää. Siinä on, katoppas, pikkulokki. Se on niinku naurulokki, mutta se on pienempi ja sillä on tuo ruskea tonne kaulaan asti. Mustat siivenaluset. Siinä on varmaan pesää tässä jossain lähellä. No. Tässä ollaan nyt. Juurikkasaari näkyy tuossa. Siitä menen saaren välistä. Sitten lähden melomaan tonne Säynät-Saloon kohti. Tässähän se on Juurikkasaari selän takana. Tässä me oltiin matikkapilikillä silloin Arton kanssa munat pataan reissu. Pidetääs evästauko välillä. Tässä on Korpisen kainalossa on tyynikohta. Mä otan tohon kiveen vastakkain. Jään pienen tauon. Vähän suklaapatukkaa. Vettä. Joo. Siinä. On se. Ei jos pitkä matka enää.
5 kilsaa on nyt tultu. Kyllä kai tosta 3 kilsaa vielä kotiin on. Pikkuhiljaa meloa tuolta Majaasaaren tuulen suojassa mennä sitä Majaasaaren rantaa ja kohti kotirantaa. Pikkuhiljaa. Kotiranta jo lähestyy. Ei olisi pitkä matka. Jos kävis tuossa Muuramen jokeen vielä kahtamassa. Meillä taas sitä vähän matkaa. Vähän jo virta vastustelee. Siinähän se on koski. Ei vitti pitemmälle mennä, näkyy olevan kiviä siinä. Oo. Siinä oli Muuramenjoen koski. Lähdetään sitten myötävirtaan kotirantaa kohti. Nyt onkin köykäinen melo tuon myötävirtaan. Siinähän se kotiranta on jo keula ees. Eli tämmönen reissu tällä kertaa. Mukavahan tuo oli kajakilla melo. Ensimmäinen kerta meikäläiselle. Ja onnistui ihan mukavasti. En kaatanut kertaakaan eikä meinannut edes kaatua. Ja rantaan tulo ja rannasta lähtö onnistui ihan hyvin. Ja siinä nyt on tietysti opettelemista, se kai siinä vaikea on. No melontatekniikka nyt on tietysti hakuusessa. Sitä täytyy lueskella siitä ja kysellä neuvoja. Mutta ei mitään. Minä melon rantaa. Pistän kajakin kärryn päälle ja pään kotiin. Ja jos videosta tykkäsit, niin pistä ihmeessä yläpeukkua. Kanavan voit tilata. Tietysti jos tykkäät melontavideosta, niin kommentoi, niin tehdään lisää. Muuratjärvi olisi tarkoitus jossain vaiheessa käydä tutkimassa. Ainakin muutama saari siellä. Ja tietysti tässä Päijänteellä enemmänkin melontaa. Joka reissusta ei kun video varmasti tuo, mutta katsotaan tässä kesän mittaan. Ei mitään. Palataan seuraavassa videossa. Moro!